Mä oon Tomi Kangas, Heat-Karaken Hot Rod-rakentaja. Mä oon Anna-Stina Kangas, Heat-Karaken Custom-maalari. Sekä Heat-Karaken nyt on, se on niinku 2004 lähtenyt vähän niin jalostumaan, että sitä Hot Candy Rodia on tekee siinä. Siitä lähti vähän niinku ajatus sitten, että se on vähän niinku oman tallin puitteissa lähtenyt se toiminta ja ajatus omia tehtyjä. Sitten se on pikkuhiljaa laajentunut, sitä on tehty jo useampia autoja. On ruvettu tekee vähän välillä muillekin hommia. Se on varmaan se 2010 on tullut se ensimmäinen, niin kuin Tomi on rakentanut ensimmäisen show-auton ja siitä on lähtenyt se Heat-Karaken sitten kasvamaan ja laajenemaan. Pellityöt, korimuutostyöt, rakennan autoa. Katon soppaus on varmaan aika lailla semmoinen, mitä tehdään paljon. Madalletaan kattoa, leikataan tolpista pois ja muotoillaan sitä vähän linjakkaammaksi. Pääasiassa on noita maalaushommia, ihan pohjatöitä ja erikoismaalauksia ja perusmaalauksia ja pinstripeja, kynäruiskumaalauksia ja mitä nyt, lehtikultauksia ja että ei tarvitse välttämättä niin, että asiakas ottaa sen koko auton alusta loppuun meiltä, vaan että on valmis auto ja siihen tulee esimerkiksi tekstiä tai jotain pinstripea tai jotain muuta muutosta tai esimerkiksi ilmajousien asennus tai joku muu muutostyö, niin sellaisia. No, sehän on ollut alun pitää niin, että niitä on tehty vain itselleen ja se on lähtenyt siitä sitten vähän vyörymään ja nyt tehdään jo tarpeen vaatiessa asiakkaille. Noi hot rodit on se juttu jotenkin. Niissä on niinku, ne on jotenkin niin persoonallisia ja en mä tiedä mikä siinä on, mutta niissä on jotain semmoista, joku juttu niissä on. No Heat-Karaken-autosta ehkä ensimmäisenä on tullut tämä 28 A4 Tudori liekitetty Hot Candy. Siitä se on lähtenyt niinku liikenteeseen. Ja sitten joka vuosi on periaatteessa tullut, yksi vuosi on jäänyt väliin, niin on tullut uusi auto. Se ei ollut se vuosi, kun ensimmäinen lapsi syntyi. Sinä vuonna lähdettiin näyttelyyn itse asiassa 2 autolla. Mutta sitten seuraavana vuonna syntyi toinen lapsi ja se oli sitten liikaa jo, että sitten keskityttiin siihen. Ja ehkä niistä nyt sitten on ehkä semmosia ja tunnetuimpia autoja varmaan El Zoco, se on niinku tämä 32 pick-up Fordi. Se on ehkä sillä tullut ehkä eniten niinku tuosta mainetta ja kunniaa. Ja se on meidän ensimmäinen yhteinen rakennelma. Et siinä niinku, silloin ei ollut vielä lapsia ja silloin tehtiin käytännössä yötä päivää sitä hommaa. Niinku kaikki vapaa-aika. Että sen jälkeen tuli toi Psycho Express. Kyllä. Joo, ja siinä oli se yksi välivuosi. Eikö oliko se siinä? Ei se ollut siinä. Sen jälkeen tuli se, niin, sen jälkeen tuli se pick-up, se punavalkoinen pick-up. Kyllä. Mutta Psycho Express on ehkä se, mikä on nyt viimeisin semmonen, missä on lähtenyt eniten mopokarkuun. Kyllä siinä maalaamisessa meni muutama viikko, että se teippaaminen ja se peittely ja se suunnittelu ja kaikki sellainen, niin senhän näki valmiina vasta sitten, kun sitä otti kaikki teipit pois ja kaikki peittelypaperit, että ennen sitähän ei tiennyt, koska aina se oli koko ajan joku osa oli peitossa, niin sitten vasta kun sitä otti kaikki pois ja sitten kun siihen sai ensimmäisen lakan pintaan, niin siinä kohtaa vasta niin pystyi huokasta helpotuksesta, että nyt tälle ei enää voi sattua mitään. Siihen asti jännitti, että jos ne värit leviää tai peittelypaperit pettää jostain kohtaa, maali ui jossain ja lakkaamisesta, jos se lakka saakin aikaa jonkun jutun, että se alkaa tyyli kuplia se maali tai jotain, niin se oli niinku
Se onkin. Ne on ehkä ollut periaatteessa sitten autoina hyvin easy. Mutta ehkä El Soco on varmasti se, missä on niinku eniten nähty vaivaa sen viimeistelyyn ja yksityiskohtiin. Mutta ehkä itselle on ollut se semmoinen auto, mikä on ehkä eniten jäänyt niinku itselle mieleen tässä rakentelutouhussa, niin ollut tämä Stuart Little. Koska siinä lähti ensimmäinen kerran se, tavallaan uskalsi lähteä rönsyilemään sen ajatusmaailman ja tehdä sitä, mitä tulee niinku mieleen. Moni sanoikin, että se ihan ensimmäinen, se Hot Candy, niin kuin Rodi, niin että mitenkä, kun ne autot on rivissä, että se on jotenkin semmoinen, että onko se ostettu valmiina vai miksi se ei kuulu sinne joukkoon, koska siinä on lokarit ja se on tosi korkea ja siinä on niin kuin kaikki, mutta se on ensimmäinen ja sen jälkeen on vasta lähtenyt se, että on tullut se oma, että on alennut uskaltaa niin kuin toteuttaa sellaista omaa näkemystä enemmän. Ja löytynyt se tyylisuunta, mistä tykkää ja mikä on se oma juttu. Silloin oli vielä niin kuin ihan vihriä näiden Rodien kanssa, ettei tiennyt mitä tuo tuleman pitää, ei oikein ollut nähnyt kauheasti vaihtoehtoja. Sitä tehtiin mitä osia, mitä oli ja mitä sai. Ja nythän sekin auto olisi varmaan aivan erinäköinen, jos sitä nyt tänä päivänä rakennetaan. Mulla on taas ollut se El Soco, on ollut sellainen kaikkein. No tietenkin kun siinä oli niin paljon mukana. Pääsi itse olemaan niin kuin tosi paljon mukana ja sitten oli niin kuin aikaa tehdä ja kokeilla kaikkia uusia juttuja ja sinä huomasi sen, että kuinka iso se työ on ja kuinka paljon se oli kaikkinen. Ja sitten kun mentiin ensimmäisen kerran siellä Ruotsiin näyttelyyn ja siellä tulikin valtava menestys ja näin, niin sitten tajusin, että se onkin ihan oikeasti niin kuin tosi hyvä. Se on tosi hieno. Se oli niin kuin mukava viedäkin, ettei tarvinnut hävetä sillä, että voi ei, että jos ne nyt huomaa ton ja ton. Osa on semmoisia autoja, joilta ei muuta kuin käydä joskus ulkoiluttamassa, mutta sitten on autoja, millä ajetaan niin kuin useammin. Se Hot Candy, se Tudori, joka on ensin valmistunut, niin se on niin kuin koko ajan käytössä. Pontiakin laitetaan niin kuin kaikkia hupia jo paljon, koska se on aina nappi, kun kone käytiin vaan ja menoksi. Eikä tarvi sääliä yhtään, saa vaan mennä, ettei tarvitse pelätä, että kivet sinkoilee ja muuta. Tai jos vettä sataa, niin ei haittaa. No seuraavaksi on nyt semmonen iso haaste, mitä ei ole tässä Suomessa ennemmin tehty. Elikkä meillä on 30 Fordi 5-ikkuna kupee ja meinataan Lahden Jenkkiautonäyttelyssä kasata se valmiiksi 2 päivän aikana, käynnistää se siinä ennen palkintojen jakoa ja mennään sitä ajamalla kotiin. Tuodaan se osina sinne, tyhjä runko, siitä lähdetään. No mulla on ollut aina huono tuo matematiikka, mutta ei niin, laiska töitä luette, niin, ei laskea mitään. Mutta kyllä siinä nyt muutama osa löytyy. Kyllä niitä välillä on siellä ollut nytkin pohjamaalattuna, niin maalaamos, niin kyllä siellä varmaan useampi 10 osaa oli. Ja pelkkiä pikkuosia. Mutta se auto maalataan kotona valmiiksi ja sitten se valmis auto kasataan ja tämähän niin kuin tapahtuma niin on oma tapahtuma siellä Jenkkiautonäyttelyn tai näyttelyssä. 2 päivän aikana se näyttely on auki. Onko se nyt sitten 16 tuntia, joo. Se on niinku tarkoitettu, että siinä ajassa kasataan se. Alkanut jo muutama kuukausi sitten. Kyllä, ja tällä hetkellä se on pohjamaalissa, osat on pohjamaalissa. Että tässä hetken päästä tarkoitus olisi saada se pinta maalattua ja sitten on enää se kasaus Lahdessa. Osat maalattuna, niin kaikkien miettiminen, kuinka ne kasataan ja kaikki pitää olla niin kuin valmiina.
nyt kaikki pitää olla mukana, kaikki osat ja millä ne laitetaan kiinni ja mihin ne kuuluu. Se Psyko Express valmistui ja oltiin näyttelyssä, niin porukka kysyi, että mitä seuraavaksi, että miten tästä voi enää, mikä voi olla parempaa. Tai tavallaan, että kun koko ajan sitä pitää viedä sitä hommaa eteenpäin, joka vuosi pitää tulla joku uusi juttu ja aina vähän parempaa ja vähän parempaa, niin mitäs sitten? Niin siitä lähti ajatus tästä Hot Rod-sirkuksesta. Nähdään Lahdessa.